Hyvää iltaa kaikki ihmiset ja ihmisen kaltaiset ja hyvää joulua kaikille. Jonkinmoiseksi, ei nyt suorastaan joululahjaksi, se olisi vähän kornia jos ajattelisin niin, mutta joulun kunniaksi teen videon, jota on toivottu tosi tosi paljon, eli ohjaamo ja settausesittely, joten tässä se nyt on. Mä oon pari kertaa tehnyt sen striimin aikana livenä, mutta nyt teen sen oikein sitten erikseen, joten tässä nyt livenä vihdoin kaikille teille. Tällainen on minun simulaattorisettaukseni. Ensin mennään rautapuoli, sitten mennään softapuoli. Ja ihan ensimmäisenä tässä on näyttö, jossa pyörii simulaattori. Simulaattori, joka siinä nyt pyörii, on X-Plane 11. Ja olennaisin osa tästä, mitä näette nyt, on se, että tämä näyttö on kosketusnäyttö, joten minä voin painaa kytkimiä tällä tavalla sormella. Paitsi, että nyt tietysti demo-efekti. Uusi beta, onko niin, että se ei toimi? Se on niin, että se ei toimi, koska mä oon päivittänyt ton simun, mutta se normaaliolosuhteissa se toimii. Ja näette, että se on kosketusnäyttö ja toi kursori siirtyy ja silloin kun beta ja tai simulaattoriversio ja koneversio on messissä, niin silloin se toimii ja se kyllä tuo ihan hirveästi lisää varsinkin onko tää näitä, että mun täytyy ensin painaa tosta ja sitten ohi, en mä tiedä. No mut kuitenkin se antaa varsinkin lentotietokoneen käsittelyyn, se antaa tosi paljon lisää. Mukavaa, sitten mulla on täällä noin näkymä näppäimistössä. Joten se on ehkä kenties tärkein osa. Sitten on minun joystickini kaasuvipupuoli. Minulla on siis HOTAS 4, johon mä olen tänne. Mä oon kytkenyt, tuossa on laskutelineet, tuossa on flaps up, tuossa on flaps down ja tuossa on reverserit. Ja sitten tällä puolella siellä on speed break up ja speed break down. Ja tällä mä säädän näkymään. Mä voin kääntää virtuaalista päätä. Okei, tossa on sitten toinen läppäri, jossa siis se on tossa mun näkykentän alapuolella. Siinä on läppäri, jossa mä monitoroin normaalisti striimiä. Siinä nyt pyörii vanha video, mutta tuo on se näkymä, minkä mä näen, eli käytännössä oikeastaan ihan sama, minkä tekin näette. Mä vaan katson vierestä, että miten menee striimi ja luen chattia ja sellaista. Se on tuossa mulla näkökentässä näppärästi tuossa heti alapuolella. Ja näppäimistö on homo, niin kuin pitää olla. Siinä on itse joikkari. Tuossa on trim alas, tuossa on trim ylös, tuossa voi pyörittää näkymää. Tuolla on jarru ja tässä ei sitten muita nappeja olekaan. Ja tässä ei ole force feedbackia, tämä vaan menee keskelle. Niin kuin arbusseissa normaalistikin menee. Mä oon itse saamassa ilmeisesti varsin halvalla tätä upgradeattua, tätä mun joystick-hommaa, mutta kaikki aikanaan. Siinä on mikrofoni, jossa normaalisti puhun teille. Ja sitten mulla on sen, te olette nyt nähnytkin facecamissa vaikka kuinka moneen kertaan sen, että mitä sen mun headsetin, jolla mä sitten puhun lennonjohdolla ja tarvittaessa sitten mä oon puhunut sillä myöskin striimiin esimerkiksi Assemblylle ja muilla. Tuolla on mun, jos miettii mikä toi vihreä on, niin se on mun Raspberry Pi. Ja sitten mulla on tää autopilotti kontrolleri, jota tasapainottaa sen päällä kuin kuulopistooli. Ihan sen takia, että tää on niin kevyt, että tää heiluu, jollei siinä päällä ole jotain, joka sitä tasapainottaa, niin nyt pystyy paremmin käyttämään näitä. Ja siinä kun kääntää, niin tapahtuu simulaattorissa samat asiat, paitsi näköjään tää beta on rikkonut senkin, eli tällä hetkellä mikään ei
tuossa koneessa toimii, mutta se nyt ei ole vaarallista. Tuossa on myös flapsit, mutta ne toimii, se itse asiassa toimii vähän huonosti. Mä en ole käyttänyt, tuossa on Pitchstreamissa tekemään, mä en ole pahemmin käyttänyt, mutta tässä tulee rullattua sitten kaikki. Nämä kaikki kytkimet yleensä toimii ja muuta. Se on minun, ja tuossa on tietokone, sekin on aika olennainen osa mun settausta. Tässä oikeastaan rautapuoli. Ja sitten mennään softapuoleen, joka onkin huomattavasti monimutkaisempi, erityisesti silloin, jos mä pyöritän Preparedia, niin kuin mä tässä nyt taustalla teen, koska mulla pyörii niin monta softaa samaan aikaan taustalla. Ensimmäisenä, mistä aiheutuu tämä tällainen äärettömyysefekti, on ensimmäinen on tietysti tämä, millä mä ylipäätään tallennan ja striimaan nämä videot. Mulla on siihen pohja olemassa. Itse asiassa mä vilautan pohjaa, vaikka en mä nyt varsinaisesti ollut suunnitellut esiintyväni videossa näyttävä nyt vähän tuossa kulmassa. Ai niin joo, ettehän te näe, jos mä käytän tätä. No niin, siirrytään takaisin. Tääkin on väärä nappi. Tää on oikea nappi. Niin. OBS on softa, mitä mä oon käyttänyt nyt pitkään, joskin nyt mä oon kokeillut Streamlabs OBS, joka on sit siitä se erilainen, vähän edistyneempi versio. Mutta tää ei varsinaisesti ole simulaattoria, tää on striimausta. Mutta sitten se, mikä ei pyöri, toinen mikä ei pyöri itse simulaattorin aikana, niin moni on kysynyt, että miten mä päivitän mun nää navdatat ja siihen on Navigraphin FMS Data Manager, joka pitää nämä ajan tasalla. Siihen pitää tietysti olla aktiivinen tilaus Navigraphille menossa, mutta täällä voi iskeä add-on mappings, scan, sitten se löytää, mitä sulla on asennettuna. Tässä te näettekin, että mitä kaikkea mulla on asennettuna. Ja tota, noin, sitten se tulee tänne. Ja sitten aina kun tulee uusi, niin se toi menee keltaiseksi, toi, jos ei ole ajan tasalla. Ja sitten vaan klikataan, että joo, mä haluan päivittää ton, tai mä päivitän kaiken, ja update. Niin siinä lähtee, sit se lähtee vaan tosta, ja update, niin sillä se lähtee. Ja tällä se näkee, näyttää, että mikä on tämänhetkinen Irax Cycle. Sitten, mitä pyörii sen lisäksi? No, simulaattori, se näkyykin tuossa taustalla, se nyt ei ole ehkä kenellekään mitään uutta ja ihmeellistä, mutta uutena ja ihmeellisenä tosiaan Active Sky for Prepared Version 4, johon mä sitten aina heitän ton lentosuunnitelman ja kaiken sellaisen. Mä outputtaan lentosuunnitelman Simbriefistä ja loadaan sen sitten tuolla. Ja todellakin yksi olennaisimpia asioita, mitä käytän, on Simbrief, johon voi laittaa, sulla on vaikka Finnair 111, joka on menossa Helsinki-Vantaalta. Oho, joo, tollaista ei ole, koska mä osuin väärään nappiin. Menemme tota Tukholmaan. Ja koska olemme Euroopassa, käytämme kiloja ja eskemme, että ollaan 320, niin se antaa meille suoraan lentosuunnitelman. Ja sit kun klikkaa Generate OFF, eli mikä on joku flight plan? Mikä original flight plan? Mikä on OFF? Mä itse asiassa tiedän, mutta näin nopeasti sen tekee, ja sitten täältä näkee, kaikki tästä näkee, että paljon jengiä kyydissä. Tuosta näkee, että paljonko on jengiä, kun paljon on polttoainetta tulee mukaan, ja tästä näkee, mikä on meidän suunniteltu lentokorkeus, meidän cost index, meidän reitti, ja kaikki mahdollinen informaatio löytyy sitten täällä, kuten myöskin säätä ja karttaa ja profiilia ja kaikki mahdolliset tiedot lennosta. Ja sitten täältä voi exportata tosiaan en mihin eri lisäreille tota, ja sitten voi myöskin briefailta Vatsimiin, jos lentää Vatsimissa, ja sitten se voi tosiaan heittää Active Skyhin sen. Mutta tosiaan, simulaattori pyörii siinä. Otetaanpas vaikka tota, ei.
Väärin. Ground services ja... Eikö meillä on external power, joten voidaan iskeä tuolta batterit ja external power, niin saadaan asioita näkemään. Itse asiassa en tiedä, miksi mä painoin ton, koska ehkä mulla oli jotain mielessä. Niin tosiaan, integraatiota varten sitten ActiveSky tekee sään. Ja sitten Spud Next on softa, jota mä käytän siihen, että tää mun autopilottipaneeli toimii myöskin kaikenlaisten edistyneempien noiden lisäosakoneiden kanssa, koska noissa SciTechin paneeleissa on se huono puoli, että oletuksella ne toimii ainoastaan defaultikoneiden kanssa. Ja sen takia täytyy olla joku tuolla Explainin puolella X-SciTech Panels X toimii siihen, mutta Preparedin kanssa mä oon todennut, että parhaiten toimii spud.next. Ja se saa sitten sen, että kun mä väännän täältä paneelista, niin tossa muuttuu numero myöskin tossa lentokoneen ruudulla tuossa. Tää on OBS. Sitten mulla on Fly Live, joka antaa kaiken sen infon, mitä te näette siinä alapalkissa normaalisti. Ground speed, altitude, heading. Ja syy, miksi mä usein unohdan setata tän oikein, on se, että nyt täytyy laittaa departure ICAO, arrival ICAO, call sign ja toi lentokorkeus. Ja ei tässä mitään. Mut sitten, kun painaa apply, niin tässä kestää aikaa ennen kuin tää löytää nää. Ja usein tässä vaiheessa mä rupean tekemään jotain muuta, jolloin näyttää siltä, että joo, kaikki toimii, koska tuli numerot alapalkkiin ja ruudulle ja kaikki on ok, mutta sitten mä unohdan painaa OK. Vasta kun mä painan ton OK, niin se osaa ruveta osata laskemaan ETA-ta, time to go-ta ja distance to go-ta. Eli vasta kun mä painan OK, niin sit se heittää tonne, että hei, sulla on 215 nautical mailia matkaa vielä jäljellä, ja sit se osaa ruveta laskea sitä. Ja sen takia usein se laskeutumisen aika multa unohtuu, koska mä oon malttamaton tossa kohdassa tämän kanssa. Mutta tosiaan, nyt ollaan mennyt 4 softaa, mitkä simulaattorin lisäksi pyörii. Sit pyörii vielä Navigraphin chartit, eli itse lentokartat, joita sitten käytetään, että me ollaan esimerkiksi, me ollaan lähdössä, mitäs meidän lentosuunnitelma nyt sanokaan, että Adivo 2 Deltaa lähetään, niin sitten katsotaan Adivo, on jo starreja ilman, kun se ei löydy, Adivo 2 Charlie, eikö 2 Delta, niin se näyttää tolta, eli no joo. Me ei siis oikeasti lähettäisi todellakaan tätä, koska 15 ei lähdetä lentoon. Joten luultavasti me oltais 2 Charlie. Ei oltais vaan... Eikä toikaan. En mä tiedä, mikä me olisi. Mutta täältä kuitenkin näkee nää. Että sit jos tarvii olennaisimpia on nää, nähdään, että miten tehdään lähestymiset. Koska nää on tosi olennaisia. Täällä on sitten korkeus- ja nopeusrajoitteita ja kaikkia sellaisia. Mutta... Navigraphin chartit tekee sitä. Se, mikä on hyvä puoli Navigraphin charteissa myös on, että tää softa myöskin, jos klikkaa tota nappia, niin tsadam, se näyttää, missä sä oot suhteessa noihin. Tuossa näkee, että mun scenery ei oo ihan ajan tasalla, koska mä en vieläkään sanonut Preparedis toimii sitä Aerosoftin sceneryä. Ja samoin se sitten tekee, jos menee tänne ison kartan puolelle, jossa näkee kaikki sektorit, sun muut, niin se myöskin täällä näyttää, että hei, sä oot tuolla, sä oot Helsingissä. Sitten täällä näkee, että nämä vihreät on lentoalueita, että tuossa on niin kuin mennään Efinie, eli Suomen lentoaluetta, ja sitten täällä näkee kaikenlaiset, missä nämä menee nämä lentoalueet. Reitit ja väylät ja kaikki tollaset, että täällä pystyy sitten seuraamaan hyvinkin tarkkaan, että miten tämä edistyy tämä
lentoja, mitä kautta mennään. Se on olennainen, mikä pyörii taustalla, mikä on tärkeää. Ja sitten, koska ollaan preparedissa, niin siinähän ei ole omia noita kamerakontrolleja, niin sen takia on Chaseplane. Vielä yksi ulkoinen softa. Näitä tosiaan piisaa varsin kauhia määrä. Ja täällä on mun defaultti kuvakulmat ja sitten vielä ulkokuvakulmat, jotka kaikki on, tuossa näkee mun pikanäppäimet niille kaikille. Ja se, mikä tietysti on kiva tässä, niin täällä on myöskin community, eli voidaan laittaa vaan A320 ja haetaan, niin täältä löytyy A320:lle sopivia kuvakulmia, jos joitakin sitä, no tässä näkee, että sitten mihin nämä on näköjään kaikki. Suurin osa FS-läpsille, mutta tästä itse asiassa saadaan. Te jengi on tehnyt sisään ja mitä on tehty ulos. Ja näitä voisit kaikkia käyttää. Ja jos ne lataa tuosta omalle koneelle, niin sitten ne ilmestyy tänne omaan presettilistaan. Ja tätä voi myös säätää hyvinkin tarkkaan, että mitä kaikkia haluaa, että se näkee ja tekee ja sen puolesta. Eli Preparedin pyörittäminen on varsin raskasta, niin kuin näkee täältä yläpalkistakin, niin täällä pyörii FlyLive ja täällä pyörii SpudNext ja täällä pyörii Chaseplane ja täällä pyörii OBS ja täällä pyörii Navigraphia. Ja tietysti silloinkin, kun mä teen Explain-videota, niin silloinkin pyörii OBS ja Navigraphia, Navigraph Simlink. Mutta tätä ei tarvitse pyörittää, no okei, tää pyörii, mutta siis paljon vähemmän raskas sen puolesta järjestelmälle. Tää vaikka siis mulla pyöriikin hyvin myös prepared, että siinä mielessä ei nyt ole mitään valtaisaa valitettavaa. Kuitenkaan vaikka valittaminen onkin kiva, niin nyt ei tarvi sen kummemmin valittaa. Ja toinen, mitä ihmiset on kysynyt sit vielä softapuolella, että miltä mun Explain 11 asennus näyttää, niin ei se näytä mitenkään tämän ihmeellisemmältä. Että täällä on ihan normaali Explain kansio. Tuolla löytyy lentokoneet. Siellä on mulla ei kaikki mun omistamani koneet nyt ei ole tällä hetkellä edes asennettuna. Mutta täältä löytyy konetta ja sitten kun menee tänne, niin sitten löytää livereitä mulla. Mä oon itse asiassa asentanut aika paljon Flight Factor 320 liveryitä. Ja tietysti se, mikä on usein, niin custom sceneryä mulla on vaikka millä mitalla. Että oikeastaan aina, kun mä lennän johonkin, niin mä etin jonkun custom scenerin sinne. Kauheasti mitään muuta mulla ei ole kuin kirjastoja ja lentokenttiä, paitsi että sitten tosiaan Helsingin-Vantaan ulkopuolille mulla on ortotiiliä, jotka löytyy tästä. Nämä kolmosella, nelosella ja vitosella alkavat. Nämä on Helsingin ympäristön. Ei, kun enää muuten olekaan noin tuonne saaristoon. Täältä löytyy Helsingin ympäristön. Katoin, että ei toi kyllä nyt näytä Helsingin ympäristöltä. Täällä on Helsingin ympäristön satelliittikuvat. Ja kokoa mun Explain 11 asennukselle tulee kohtuullisen maltillisesti itse asiassa vaan jotain 100 gigan luokkaa. Muistaakseni. Mun prepared-asennus on vielä pienempi, koska mulla on sille vähemmän sceneryä, vaikkakin mulla on sitten tekstuuriahan mulla on vaikka kuinka paljon. Mutta tällainen on mun simulaattorisettaus ja striimaussettaus. Tätä on usein kysytty, joten toivottavasti tämä nyt oli mukavaa ajanvietettä näin joulun tienoille. Ja tämän myötä minä sanon teille, että kiitos kovasti kuluneesta vuodesta. Itse asiassa ei mun tarvi vielä kiittää kuluneesta vuodesta, koska ehkä me ehditään ennen uutta vuotta striimata, mutta kiitän tähän astisesta ajasta ja toivotan kaikille oikein mukavaa joulun aikaa, joulun jatkoa ja toivottavasti saatte mieluisia lentosimulaattoriaiheisia lahjoja. 128 gigaa on mun Explain-asennukseni koko.